Mä oon tosi hämmentynyt, mitä mulla tapahtuu. Kun mulla harvoin tulee oikeasti kunnon finnejä, ja silloin tällöin tulee yksittäisiä finnejä sinne, tänne. Mutta kun mä olin tuolla Itävallassa ja tuli, tai siis mä epäilen, että se johtuu siitä, koska Itävallan reissun jälkeen mun naama näyttää tältä, kattokaa. Tossa ihan finni. Tonne tuli järjetön finni. Mitä? Niin oikeesti söinkö mä niin No söin. Mä söin Itävallassa pelkkää rasvasta ruokaa, viininleikkeitä, KFCtä, pikaruokaa ja viininleikkeitä. Mitään muuta ei syönyt, sokerillisia limuja. Niin. Että joo. Voiko oikeasti ruokavalio vaikuttaa näin paljon, että heti kun syö tolleen järkyttävän epäterveellisesti hetken, niin heti pärähtää. Mitä? No, sentäs joulu on tulossa ja mä olen kasvattanut jouluvalot.